Ja sitten kotimaan uutisia. Mä sanoin tuossa autossa Saaralle, että niin Suomessa on marraskuu, kun mä tajusin, että varmaan aika monessa muussakin paikassa on marraskuu. Hyvä. Joo, nyt menee. Joo, menee. Hyvä. Yes. Ota vielä vähän. Vielä 5. No niin. On se hevonen. Oli hilpa. Yes. Hyvä. Juhu. Se haluaisi mennä syömään vaan maata, mutta se ei pääse, kun sillä on jalka tuolla toisella paljon jumissa. Niin. Yrityshyvä kielikä on jo pitkällä. Hei, onks teillä eka kosketus Alpaan? Kyllä. Joo. Ja vaan se oli sillä huudella aikaisemmin ja nyt se oli, ei ole ollut tuolla feissillä. Joo, mutta välillä mä päästään jotenkin rullaamaan ylemmä. Resetti. Lähdetään Emma spottaa. Hyvä. Hyvä Emma. Ui mikä ote. Come on, kova. Saadaan vähän vedettyä ulos pädiin. Kahma päin. Yes. Se on kiinni. Se on kyllä vähän hengittääksy vielä? Se kun tarkasti koska... Hälläs ja vauva. Mä tätä kokeilla sit tässä. Ole, kato. Oot sä tulossa takas alas? En. Ja sen on vaihto. Täältä puuttuu nimittäin... Onko tappikahvaa? Niin. Niin. Mikä toppi? Hyvä Seppo. Oho. Tää on ihan älyttömän hieno muu. Nyt tossa kohtaa on kiva käyttää. Aivan ammanttua. Tolle ei mistään. Niivar, that's a nice move. Challenge. Eikö se oo kiva? On. Oi. Yes. Niin menee edes housu rikki. Mä ootin, että se tulee, että ei mene housuun. Vähän löydä. Sitten. Yltääkö vai eikö yltä? Ei kyllä. Onko se niinku hiipivälistä vai jalkojen paikasta? Joo, yltää. Hyvä. Joo, nyt sä teet sen matchin. Siinä on jalka. Sitten sä näet sen pikaatun slopin. Joo. Sitten sillä vaan korkealle jalka. Just. Ja sit mantteli. Mantteli? Joo. Come on. Jee! No niin. Ihan helposti. Ihan helppoa. Cracky baby. Mikä anteeksi? Mikä? Crack babies, bowling babies. Bowling babies. Joo, ei vaan. Strike! No sitten varmaan tavallaan huuta. Pommaltaa oikein tää. Saaks mennä? Saa. Katsomaan. Vasurilla jatkat sinne. Varmaan hyvä. Just näin. Sitten vaan katot hyvät jalat sieltä vasemmalle. Ja...
Jes, hienoa. Kyllä. Ai, polvi. Taas on niin katsoa. Se ei ole niin lappu. Hänet pitää vielä käyttämättä. Kyllä mäkin tein. Löytyikös toi helpolta? Löytyy se ylös asti. Nimi on täältä verkkiaisella tuolla. Reidi. Vetovideo on long. Ja Aivan. Hyvä. Aamualalla. Nice. Jee! Kai se toikin pitää koittamassa. Huhhuh. Hyvin istuu kyllä. Joo. Wow. Sitten laittaisin niinku vasemmalle päälle. Niin. Vähän siinä. Siinä. Noniin. Hyvä. Se on kukas Flash 7a. No niin, oikein mainin. Joo. Vähän alempana huu. Laiskele. Tosi hyvä. Jes, hyvä. Ai niin, itse asiassa se kuppi on noin pieni ja meillä on noin iso muna. Ei se mene sinne. Meidän täytyy laittaa pää sinne seuraavaan koloon. niin tätä mäkin nyt vähän. Eikö se ole molemmat laptopissa, niin on tapa? Kyllä. Koita vielä, jos sen saa sinne. Yes. Mitä sit tulee seison tuossa? Nopee hengitä. Määrä tietoinen. Yes. Anne menee. Hyvä, just näin. Come on. Come on. Se on oikealle jalalle. Ei ole nyt siinä mitään. Jos sä haluat, niin täällä. Sama. Hyvä. Hieno huuski. Nyt on hyvä huuski. Toki oli järkevää. Hyvä. Sinne vaan. Yes. Pidä. Hyvä. Varmaan kiinni sut siitä. No niin. Sama hienon näköinen. Come on. Come on. Sinne vaan. Sauman kohdalla. Come on. Yes. Arvo siihen. Jep, tässä ollaan. Siellä on se sote. Löytyi. Hyvä. Ei löytynyt. Come on. Vielä siellä se on. Ei, semmoinen seikkailu. Sitten muista katsoa kameraa ja hymyillä. Hyvä Saara. Missä on kaverit? Huomenna nimeen lepät nimissä. Se ei maksa mitään. Nyt menee. Hyvin menee. Kuulostaa vähän hiakkaiset tuo vasikäsi. Hyvä. Yes. Ja nokka oli siis ihan älytön kahva. Ne spottaa sua mun GoProlla, ei mitään hätää. Jos tulet alas, niin mäkin tuun alas. Hyvin menee. Joo. Sulla on mega kahva. Jep.
Jee. Tässä oli pelkästään mukavia kahvoja. Ja sitten noin. Siinä oli sen videoveto. Mä näin taas irvistyksen. Ai Emmakin on ruvennut tykkäämään hyppimisestä. Yleensä on mennä juttu. Hyvä Saara. Joo, korjaa. Niin suoraan vaan tossa. Noin, ja sitten sjökyykky. Noin. Ja loppuun joutuu vähän vetää leukaa. Äiti! Hyvä äiti! Hyvä äiti! Just noin. Hyvä. Itse asiassa aika hieno reitti lopulta. Ja se eka muuvi oli semmonen, mitä Joisus tekee, jos olisi normaalin pituinen ihminen. Eikö? On se oikein. Hyvä, jes. Anna pois. Hyvä, se diski on siinä. Jes, sitten krimpeille. Oikealle. Nooni. Pidä. Katoppi sen jalan. Sulla olisi oikein käden yläpuolella loppukaan. Onks toi niinku tossa vai pitääkö tosta mennä? Eikö sitä käydä? Kyllä mä tiedän, että tämä on Hyvä, kiitos. Hyvä, come on. Vähän vasemmalle. Come on. Yes! Joutu puhisemaan. No niin. Se oli tämän päivän reitti. Nyt heräs. Tic-tac. Joo. Tuossa se. Ai, caramba! Hitto, mä en uskonut itsekään siihen pitkään muuviin. Eli ilman paljon kattoo pitkin. Noin. On kore tiukkana, niin ei vahingossa tehdä. Ja aivan ihana toppi. Auringonpaisteessa. Yes.
Hyvä, että tuli käymään. Joo, no niin, se voi, älä heittäydy. Yes. Yes. Oikein. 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 Joo, toinen oikein. Jaksaa. Jaksaa. Hei, tähän loppu mun alpailu tältä vuodelta. Kiitos. Ihan hyvä 5 lopeta. päivää putkeen ja hyvä jättää ensi kertaa kanssa niitä reittejä.